Hei, olen Päiviön Markku ja haluan kertoa sinulle jotain Tallinnan suomalaisesta seurakunnasta. Seurakunnan virallinen nimi, Suomalainen Pyhän Pietarin seurakunta, kertoo jotain sen inkerin suomalaisista juurista sekä myöskin siitä, että se kuuluu kaikille suomalaisille. Säännöllinen toimintamme tapahtuu Tallinnassa, mutta pyydettäessä pappi voi tulla kastamaan, vihkimään ja hautaan siunaamaan myöskin muualla Virossa. Tässä mielessä toiminta-alueena on koko Viro. Tallinnassa jumalanpalvelukset tapahtuvat Pyhän Mikaelin kirkossa Vanhassa kaupungissa. Seurakunnan viikkotoiminta puolestaan täällä seurakuntakodilla Pärnumaan T8. Seurakuntaan kuuluu inkerin suomalaisia, Viron kansalaisia ja Suomen kansalaisia, jotka ovat muuttaneet Viroon, perheitä, opiskelijoita ja eläkeläisiä. Jäseneksi liittyminen ei edellytä kirkosta eroamista Suomessa. Uudet jäsenet ovat aina tervetulleita. Tarkemmat tiedot liittymisestä löydät seurakunnan kotisivuilta. Seurakunnan elämää rikastuttavat monet vierailevat kuorot ja konsertit. Ja jos itse olet kiinnostunut laulamisesta, niin voit liittyä seurakuntamme Pohjantähtikuoroon, joka ottaa uusia laulajia mielellään vastaan. Kauneimmat joululaulut kuuluvat vuoden kierrossa ohjelmaamme niin Tallinnassa kuin muillakin paikkakunnilla. Teemme yhteistyötä Suomen suurlähetystön, suomalaisten koulujen, suomalaisseurojen ja inkerin suomalaisten seurojen kanssa. Ulkosuomalaisseurakunta, tukiverkkosi maailmalla, myös täällä Virossa.